hostajusta toi tyyppi. No, onko me vielä kus... No, laittaa mikrofonin päälle. Tebu. Mä tahdin laittaa mikrofonin päälle. Kyllä sä et saa käyttää counteria. Se on ainoa mitä sä et saa käyttää. Ihan. Hugo, tuu auttaa. Mä en voi olla ainoa, kuka tätä tappaa. Mun yksi frendi on edes kaikki tappaa. Kuka sun frendi? Joo, nyt te. Julle, väistä. Onks suomala? Ei. Mulla lähti hermot. Spämmään tota. Joo! Mä heitän sen mapista. Kenet? Tän tyypin. Se ei viivannut. Missä se on? Hugo, missä sä oot? Hugo, mä suojelen tätä nuubia. Se ei enää suojele. Okei. Suojellaan siis... Nubiniini pitsani. Tällä! Attattu. Niin se katos. Laittakaa Minecraft-palvelimien osoitteita kommentteihin. Siivosko se? Ei, se sai superin. Se kuolee kohta. Koska mulla on tää koulutus. Sebu, voitko blokata sen? Sebu, voitko blokata Julle se sai mun huisku. Mä sanon vetää. Tebu. Vedä sitä. Blokkaa Mä blokkaan niitä. Look his easy. Oh! Block. Eihän mä blokkasin sen. Hugo, tuu suojele sitä nuubia. Joo, mä suojelen sitä aika hyvin. Missä sä edes oot? Hyvä. Tänä Hugo. Anna mä vedän sen. Kyllä sä et käyttää counteria. Hugo, vähän kauemmas. Mitä sä? Julle, nyt tänne. Ei. Mä sain Jullen kai. En. Onko väistä? Onko se siis just meteoriitin? Julle, sä et oo käyttää counteria. No kui. Mut sä siltikään. Niin voi saa vetää. Se vaan pyörii sua ympärillä, ei se oo Mikä? Ei. Laittakaa pelejä täällä pois. Pelata! Hugo mä kuolin. Missä nuubi? Hugo? Missä nuubi? Se pitää suojella. Pitäis se kuolla? Ei kuollut. Mä näen sen vielä. Älä tapa minua! Ui! Mä heitän Jullen. Julle, sä et meidän noobia koske. Hugo, noobi luo.
Onko nuuvin luo? Joo, okei, ja... Toista. Sitten mä teen editoita videolla. Ei. Julle, sä et koske meidän nuuvi. Ota hetki. Toi ei oo se, toi ei oo se. No sä et saa käyttää counteria. Sä et saa käyttää sitä edelleen. Mutta se pitää olla, sä et saa käyttää sitä. Et pue. Mitä yrität? Ethän mä näen, sulla on, sä vaan pelaat. Koska sä pelaat. Onko missään? Onko tärkeä homma? Me suojele sitä. Miss? Suojele meidän frendiä. Mä sijoitan sitä aika hyvin. Kohteette. Onko eikö sulla ole superia? Ei, Julle on täällä. Se pitää katsoa. Uskaltaa. Hei Julla, otatko sääntö? Kuka mä veisin turvaa? Mitä? Mä veisin turvaa. Mä en edes pysty käyttämään mun superia. Osoit mitä? No, No hittaa sitä koko ajan. mitä koko aika? Ethän. Ei toi oo se. Toi suoja. Tää kuolee kohta. Kato kun lähdetään kuolemaan. En tiedä mistä se on. Haluatko kuulla salaisuuden? Joo, mä oon todellakin siellä. Suhu! Haluatko kuulla salaisuuden? Hei, mä keksin laulun. Haluatko kuulla? Mä soin sen. Haluatko kuulla pari sanaa? Haluatko kuulla pari sanaa? Hugo, Julle tappoi meidän kaveri. Niin? Haluatko kuulla pari sanaa? Haluatko? Haluat tappaa kaverin! Kuulitko? Kuuliko sä? Kuulitko? Edelleen. Liivaa. Kuku, mä voin jo tyyppää. Tuhon täytyy